Tässä on mulla kuvattavana tämmönen vähän isompi konees. Eikä ihan mikä tahansa kone, vaan ihan tämmönen kotimainen laatukampe. Otetaanpas tästä suuntaa siihen kameralle nyt, niin näyttä mistä on kyse. Elikkäs siinä olisi Komia Valtra. Tässä on kyseessä Valtran uusin mallisarja, Q-sarja. Ja tämä kyseinen traktori on Q285, eli 285 hevosvoimainen kone. Ja niin sanoin, että tämä on Valtran uusin sarja. No, se on tosiaankin uusin. S-Valtra on vielä sitten siitä on tullut uudempi versio, mutta se on sarjana vanhempi kumminkin. Otetaanpa pikku kierros traktorin ympärille. Niin kuin näette, niin tässä on aika komia ja erikoinen väri. Ja tuo on turkoosin sininen Unlimited väri, jonka saa lisähinnasta. Ja itse asiassa tässä koneessa on aika paljon muutakin Unlimited varustetta. Eli Valtra Unlimited on semmoinen erikoispaja, jotka tekee Valtran traktoreihin melkeinpä mitä vaan, kunhan rahaa löytyy. Niin saat melkein mitkä varusteet tahansa. Ja tämä on nyt sitten tähän on otettu tämmönen Unlimited erikoispaketti, koska viime vuonna tuo Unlimited Studio täytti 10 vuotta ja tässä on semmoinen 10-vuotis Full Edition paketti sitten. Katsotaan tuolla sisällä lisää mitä siinä on, mutta muun muassa tuo rosterinen tommonen pelti tuossa kuuluu siihen. Ja se mitä tässä on muuta tämmöistä erityistä sitten, niin on nuo mustat vanteet, ne ei ole vakiovarusteita ja nekin tulee myöskin sieltä Unlimitedistä. Tässä koneessa on etunostolaite ja voiman ulosotto ja 2 paria noita hydraulipikaliittimia. Ja tässä on Trelleborgin renkaat, edessä on 670 R28, Trelleborg TM900 renkaat. Ja takaa löytyy Trelleborg 710/70 R42 renkaat. Sitten täällä perällä tämä Q-sarjahan on varustettu aina 200 litran hydraulipumpulla. Ja täällä on pikaliittimiä on 5 paria, kun tuossa nyt on. Ja niissä on se hyvä ominaisuus, että niissä on tuo paineenpoisto vipu tuossa, että saa paineen pois, mikä helpottaa sitä työkoneen kytkemistä. Sitten täältä löytyy muita liittimiä, on Isobussia ja Power Beyondia sun muuta. Kivetäänpä sitten tuonne ohjaamoon ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Valtrassahan on erinomaiset nämä portaat.
Tänne on helppo nousta, hyvät rappuset ja iso oviaukko. Ja täällä jos katsoo nyt heti, niin nähdään, että täälläkin on Valtran Unlimited varustusta. Eli täällä on nahkainen apumiehen istuin ja osittain nahkainen on sitten tuo kuljettajan istuin. Siitä löytyy lämmitys ja löytyy myöskin ilmastointi tuosta istuimesta. Sitten jos katsotaan tuonne kattoon päin, niin siellä on lisävarusteena on tämmönen tumma premium-sisustus. Vakiona on yleensä semmoinen harmaa, mutta tässä on premium-sisustus, joka on sitten tämmöinen tumma. Täällä löytyy jääkaappi tai tämmöinen kylmäboksi, mihin voi pistää päivän eväät, kun lähtee aamulla työmaalle. Ja nämä hallintalaitteethan näissä on aika hienot nykyään näissä uusissa traktoreissa. Nehän on vähän niin kuin lentokoneita melkein jo sitten. Automaatti-ilmastointi, Bluetooth-radio. Täältä löytyy lämmitettävät takalasi ja etulasi ja peilit muun muassa. Sitten tämä traktori on otettu myöskin toisella näytöllä, kosketusnäytöllä, eli näissä on 2 näyttöä. Tähän ylempään näyttöön saa osan toiminnoista, ei kaikkia, mutta paljon myöskin siihen. Ja niin kuin nähdään, niin mistä me katsottaisiin tuolta, niin mittareita ei ole, tämmöistä perinteistä mittaristoa näissä ei ole enää. Se muuttui tuossa, kun tuli tämä uusi vitosmallisarja Valtroihin, niin se muuttui. Eli mittarit on korvattu sitten tuolla pylväsnäytöllä, mikä on tuossa etuoikealla. No niin, käynnistetäänpä Valtra vielä nyt tässä sitten ja ajetaan se tuonne kotipihalle. Tuosta näyttö herää pikkuhiljaa henkiin. Ja traktorin kaikki säädöt, mitä esimerkiksi hydrauliikkaa säädetään, hydrauliikan virtauksia ja nostolaitteen nopeuksia ja vaihteiston ja moottorin säätöjä ja valoja ja automaattiohjausta ja semmoista, niin kaikki säädöt tehdään tämän näytön kautta nyt sitten. Ja tämä on aika selkeä tämä Valtran näyttö, semmoinen aika yksinkertainen ja käyttäjäystävällinen on tämä. Sitten täällä tosiaan on tämmöisiä erinäisiä tavallaan vähän niin kuin pikanappeja ja on-off-kytkimiä sitten, millä kytketään päälle ja pois eri toimintoja. Ajokahvasta puhutaan, kun on tästä kyse. Tähän voitaisiin hissukseen ajella tässä menee, niin en viitti tuolla maantiellä ehkä kuvata, mutta tässä parkkipaikalla nyt pystyy vähän kuvaamaan. Tämän maksiminopeus tuolla maantiellä on 53 kilometriä tunnissa. Tuohon näyttöön saadaan niin kuin samanaikaisesti
tavallaan niin voidaan seurata 4 eri niin kuin toimintoa tuossa, että se on jaettu 4 ruutuun tuo, tai 4 pienempään ruutuun tuo iso ruutu. Näistä löytyy kaikki vakkarit, vakenopeuden säätimet ja vähän samat mitä autossa. Näin, tämmönen pikakatsaus Valtra Q285. Ei muuta kuin peukuta jos tykkäsit ja kirjoita kommentteja tuonne mitä mieltä olet Valtran traktoreista. Ja onko päässyt tutustumaan jo tämmöiseen kuusarialaiseen. Palataanpa astille. Moro!